Tervetuloa tutustumaan House of Lolan syysmallistoon. Minun nimeni on Elina Heiskari. Olen 41-vuotias ja asun Haukiputaalla minun perheeni kanssa. Mulla on 4 tytärtä ja 2 koiraa ja yrittäjänä toimin päätoimisesti. House of Lola on ruotsalainen muotiyritys. Vaatteet suunnitellaan Ruotsissa ja valmistetaan Euroopassa, Liettuassa, Portugalissa, Turkissa ja Italiassa. Ostamalla ja käyttämällä House of Lolan vaatteita tuet ekologista ja eettistä vaatetuotantoa. Kaikki vaatteet ovat aikuisten ihmisten tekemiä ja erittäin ekologisista materiaaleista. Ja mikä parasta, niin nämä vaatteet ovat aivan älyttömän mukavia päällä. Lähdetäänpä katsomaan. Tervetuloa mukaan! Lolalla löytyy myös paljon hameita. Tämä Tube Knitted Skirt löytyy harmaana ja mustana. Tämä on neulottu rippikankainen pitkä suora hame ja laskeutuu kauniisti. Materiaali on puuvilla akryyli. Ja akryyliä sen vuoksi, että se pidentää puuvillavaatteen käyttöikää huomattavasti. Olen yhdistänyt hameen Emma Blausiin. Tämä on samaa kangasta kuin äsken esitetyssä mekossa ja materiaali on kierrätetty polyesteri. Tämä on erittäin kiiltävä materiaali. Jalassa mulla on tässä Salvation Twill Pants, eli nämä on nämä farkut, mistä kaikki puhuvat. Edessä on aivan ihanat napitus, edessä on taskut ja takana on taskut. Ja sitten lahkeen suussa on sellainen resori, joka tekee tästä semmoisen niin rennomman ja vähän erilaisemman farkun. Todella mukavat yhdistää tennareiden ja saappaiden ja kaikkien kanssa. Nuo lahkeet on helppo sujauttaa vaikka mihin kenkiin. Koko mulla näissä housuissa on M, samoin kuin tämä paita on myös M. Shallow Blouse on samettisen pehmeä modaalikangasta. Tämä laskeutuu todella kauniisti ja tuntuu aivan ihanalta iholla. Ja se mikä tässä paidassa on se juttu, niin tässä on tämmöiset kauniit trumpettihihat, eli pikkusen juhlallisemman oloinen paita. Tämä löytyy 4 värissä, eli on tämä vaaleanpunainen, sitten tämmöinen hopeinen, sininen ja valkoinen. Tässä näet vielä kaikki värit yhdessä. Tässä me on yhdistänyt tähän vielä sitten farkkutakin esimerkkinä siitä, miten voi stylata vähän erinäköiseksi. Tätä farkkutakkia löytyy vielä XS ja SK:ssa muutamia kappaleita. Pipe jeans on just ne farkut, joita sä oot etsinyt. Eli tää on joustava ja mukava farkku. Tarpeeksi korkea vyötärö, joka ei kuitenkaan ahista. Mukavasti joustaa koko tämä kangas. Ja tummansinistä ja vaaleampaa sinistä löytyy. Ja totta kai tämä on ekologinen farkku, niin kuin House of Lola on kaikki vaatteet, eli mahdollisimman vähällä vesimäärällä ilman myrkkyjä valmistettu housu. Tästä aiemmin esitellystä Emma Blausista löytyy myös musta versio. Tämä on 100% puuvillaa, erittäin tyylikäs ja klassinen musta paitapusero, jonka voi yhdistää tietenkin mihin vaan alaosaan. Tästä löytyy myös Lola Odusokan esittelemänä uusin printti Alhambra Black. Todella kaunis kuosi. Tube Knitted Top. Sama materiaali kuin hameessa, jonka aivan videon alussa esittelin. Tämä on kiva laittaa vaikka kauluspaidan kaveriksi housujen tai hameen kanssa. Tässä muuten esittelen tätä ihanaa hametta, jonka myöhemmin sitten kyllä näytän vähän tarkemminkin. Tässä mulla on tämä ihana toppi ihan ilman kauluspaitaa tälleen paljaltaan. Älyttömän miellyttävä materiaali. Tää löytyy myös mustana. Kauluspaita on aina muodikas ja tyylikäs valinta ihan mihin vaan tilanteeseen ja tilaisuuteen. Meillä on useampaa eri mallia kauluspaita ja tämä on Alice Shirt. Ja tätä löytyy useammassa värissä, valkoinen, jonka äsken esittelin. Sitten löytyy tällainen vaaleansininen ja sitten vielä tämmöinen vähän niin kuin farkkutakin näköinen, kun tätä varsinkin auki pitää, mutta tämmöinen tummansininen malli. Hypätäänpä aivan erityyliseen paitaan, eli line blouse. Pehmeää samettisen pehmoista modaalia. Löytyy 2 värissä
Ja tämän, kun yhdistät eri alaosien kanssa, voit saada vaikka minkälaisia erilaisia asuyhdistelmiä juhlasta arkeen eri korujen ja kenkien kanssa. Kauniisti laskeutuva, ihanan pehmoinen paita. Portpants-housut on joustavasta twill-materiaalista valmistetut klassisen modernit housut, jos on sivussa vetoketju. Se on erittäin hyvässä kohdassa silleen, että tuohon eteen ei tule sitten paidan kohdalle mitään ryppyä, kun jos vetskari olisi siinä edessä. Fleur pants-housut eroavat noista portpantsista ehkä eniten pituuden suhteen. Nämä ovat vajaamittaiset ja lahkeensuussa on halkio. Paitana mulla on tässä Syrup Top Tenceliä, eli erittäin kauniisti laskeutuva ja todella pehmonen ylellisen tuntoinen kangas. Silhouette Skirt on paksuhkoa joustavaa jerseykangasta isoilla taskuilla. Tässä on aivan ihana tuommoinen kääntövyötärö. Löytyy myös luumunvärisenä, samoin kuin tuo äskeinen paita löytyy myös mustana. Voit yhdistää näitä miten vain ylä- ja alaosia keskenään. Ja aivan ihana tuo frillakaulus löytyy tästä paidasta ja sitten myös tuo vyötärö, mukava tommonen niin leveämpi kaistale. Voit laittaa sen hameen alle tai housun alle tai päälle ihan miten vaan. Eri tyylin saat sillä tehtyä. Tässä olen yhdistänyt jumppatrikoot meidän emännänlahjapaitaan Elena Toppiin. Näitä jumppatrikoitahan meillä löytyy vaikka kuinka paljon erilaisia. Meillä on kokonainen urheiluvaatemallisto. Niistä kerron sitten vähän myöhemmin lisää. Elena Toppia pystyy myös tilaamaan, mutta kutsut järjestämällä voit saada sen ilmaiseksi. Näitä paitoja löytyy tällainen musta ja sitten myös valkoinen. Ja näissä paidoissa on tupla kerros tuota etuosassa, eli sitten sieltä ei rintsikakkaa loista läpi. No mikä se tässä? Make-A-Wish dress, eli ehkä suosituin mekko, mitä House of Lolalla on. Ainakin tämä tuntuu olevan kaikkein tunnetuin. Itse ainakin tutustuin tähän ihan ensimmäisenä tuotteina. Ihanat isot taskut ja helppo yhdistää minkä vaan alaosan kanssa. Ja tekin päälle sopii mukavasti kaikki erilaiset neuletakitkin. Make-A-Wish skirt on hame-versio Make-A-Wish dressistä, eli ainoastaan yläosa puuttuu. Tässä hameessa on isot taskut, kuten mekossakin. Edessä on kiristysnyörit ja tämä on pallomainen malliltaan. Sopii jokaiselle vartalolle. House of Lolan Happy Pantsit ovat olleet malliston yksi suosikkivaatteista jo vuosikausia. Näistä löytyy ihana taittovyötärö, taskut ja alhaalla pitkä resori, jonka voi taittaa kaksinkerroin tai sitten piettää sen tuolleen suorana. Ihan kummin vaan. Nämä on älyttömän mukavat ja joustavat. Mulla on malli koko L ja lassa S. Olisi minulle sopiva koko näistä. Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies. Wasting precious time assuming. Hey Jude Top on poolopaita, joka on valmistettu Tencelistä. Tencelhän on sellainen urheiluvaatteissa käytetty materiaali siksi, että se hengittää aivan älyttömän hyvin ja on todella joustava ja miellyttävä. Eli tämä toimii ihan todella hyvin vaikka urheiluvaatteenakin hiihtäessä tai missä vaan urheilussa. Eli monikäyttöinen paita on kyseessä. Tämä poolo löytyy 3 värissä ja tässä olen yhdistänyt ne Emilia jeanseihin. Nämä poolot on siitäkin ihania, että nämä on näin ohuita, niin näiden päälle voi laittaa sitten vaikka erilaisia neuleita. Tässä minulla on Rebecca-neule, joka on merinovillan ja akryylin sekoitus. Merinovillahan on antibakteerinen luonnonmateriaali, eli se puhdistaa itse itseään, joten parhaiten pidät huolta tästä neulesta, kun tuuletat sitä ja peset ainoastaan silloin, kun se on todellakin likainen. Akryyliä tässä on juuri sopivasti, jotta se eristäisi hyvin lämpöä ja sitten kestäisi paljon pitempään käytössä. Ja 3 värissä löytyy tämä neule. Tämä meidän supersusittu Ice Leggings löytyy nyt myös ihanissa 2 uudessa värissä, joita on pienet erät tullut meille varastolle. Stockholm Dress on aivan älyttömän kaunis ylellinen Tencel-mekko, jossa on kaunis frilla helmassa ja ihanat puhvihihat. V-kaulaukko pidentää kaulaa. Tämä malli sopii vartalolle kuin vartalolle. Ja tämä löytyy 3 värissä, eli tuo vaaleanpunainen, sitten on tuolla ihana myrtle, vihreä ja musta.
Aurora Plaus on pusero, joka on tuotettu mukavasta kudotusta kankaasta. Pusero on malliltaan suora, siinä on kaulus ja se on napitettu puoleen väliin edestä. Hihat on 3/4 pituiset ja päättyvät rypytykseen. Tämä on erittäin tyylikäs farkkujen kanssa, mutta sopii myös hameen ja muidenkin mustien ja suorien housujen kanssa pidettäväksi. Värivaihtoehtoja löytyy Icy Pink, musta sekä tämä aivan uusin Aurora Plaus Shell Black. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy. Eliana Dress on vartalomyötäinen mekko pitkillä puhvihihoilla. Mekossa on leveä ja pyöreä pääntie, joka kaartuu takaa aavistuksen syvemmälle. Mekko toimii puettavaksi loistavasti sekä juhliin että arkeen riippuen sen kanssa puettavista asusteista. Voit valita mitkä tahansa sneakereistä korkokenkiin ja farkkutakista blazeriin. Lovisa Top on väliä, kaunis musta paita. Se on 100% pellavaa eli antibakteerinen materiaali, hylkii likaa ja puhdistuu parhaiten kun tuuletat sitä ulkona. Se on erittäin helppo yhdistää eri alaosien kanssa. Ocean Long Robe Cooper Black on joustavasta, pehmeästä ja laskeutuvasta kollegekankaasta valmistettu blazeri. Blazeri on istuvuudeltaan väliä ja malliltaan suora. Olkasaamaa on hieman tiputettu. Hihat on pitkät ja takana on halkio. Tämä on tuplanapitettu blazeri ja siinä on 4 House of Lola-nappia. Erittäin tyylikäs. Palermo Skirt on joustavasta jerseystä tehty hame. Tämä on A-linjainen ja siinä on korkea joustava vyötärö. Keskellä hametta on koristesauma ja se loppuu halkioon. Erittäin monikäyttöinen hame minusta arkeen ja juhlaan. Seattle Dress. Aivan älyttömän ihana velour-mekko. Ylellisen tuntoinen suorastaan. Hihat on tuollaiset kivat puhvihihat, sitten hihansuut on rypytetyt. Pääntie on pyöreä ja takana on kaunis halkio, joka on pienellä napilla kiinnitetty. Tämä on sellainen reilua mallia. Kannattaa ottaa kuitenkin sen oma koko, niin sitten kaula-aukko on sopiva. Mulla on jalassa muuten nämä meidän leggingsit, jotka ovat näitä ei-ice leggings-mallia, eli tommoinen normaali vyötärö. Nämä on myös tämmöistä liukasta materiaalia. Tästä Seattle-mekosta löytyy myös musta versio. Ja olen yhdistänyt tämän nyt noihin meidän violetteihin ice leggingseihin. Tämä on mulla nyt XL-koko tämä musta mekko. Tuo äskinen oli S-kokoinen, eli minun oma kokoni. Mutta tämä on todella, tässä näette tämän kauniin hihansuun ja aivan älyttömän kaunis tommonen kiiltävä tämä velouripinta näissä mekoissa. Että on semmoinen todella juhlallisen oloinen kyllä koko yleisvaikutelma tässä mekossa. Mikkan hoodie. Tämä on pitkä oversize-mallinen huppari. Tässä on pitkät hihat, huppu kiristysnyöreillä sekä tommonen etukengurutasku. Broderattu keiju löytyy sivulta. Tämä on minusta juuri sellainen kollegekangas, mitä minä aina toivon kollegeiltani, että olisi. Eli tämmöistä ohutta, pehmoista kollegea, joka joustaa ihanasti. Tuntuu todella kevyeltä päällä, aivan älyttömän miellyttävä. Tämä on kiva myös siitä, että koska tämä on tämmöinen pidemmän mallinen, niin voi sitten pitää leggingsien kanssa, mutta tietenkin myös farkut ja kaikki muutkin alaosat, kollegehousut tai mikä vaan housu toimii tämän kanssa hyvin kaverina. Kysy multa lisää mahdollista tilaajalahjoista ja kampanjoista ja ehdottomasti emännän eduista, eli oikeasti kannattaa pitää omat kutsut. Se ei tunnu, tai se ei ole oikeasti niin vaivalloista kuin miltä kuulostaisi, että pitää järjestää kutsut. Ne voi pitää vaikka etänä, tai sitten kutsut muutaman ystäväsi kahville, ja minä tulen näyttämään teille mallista. Ja autan ihan kaikessa, joten kysy heti, jos tulee yhtään mitään mieleen. Kun sinulla tulee mitään kysyttävää malleista tai koista, niin laita mulle viestiä tai soita. Tässä näet minun numeroni. Ja tilaaminen tapahtuu niin, että kun olet kertonut mitä haluat tilata, minä teen tilauksen ja silloin sinulle tulee tekstiviesti Svealta, jolloin pääset vahvistamaan tilauksesi eli vahvistamalla maksutavan. Voit maksaa korttimaksu, verkkopankkimaksu tai lasku. Laskulla on silloin kuukausi korotonta maksuaikaa ja siinä ei ole laskutus lisää. Ja paketti tulee noin viikossa lähipostiisi. Postikulu on 5,90. Kun olet noutanut pakettisi postista, sinulla on 2 viikkoa aikaa hoitaa mahdolliset vaihdot tai palautukset. Palautus maksaa 6,90, mutta tilalle ottamasi vaatteet saat ilman postikuluja. Mahdollisissa vaihto- ja palautustilanteissa ole minun yhteydessäni, minä voin tehdä puolestasi vaihtoilmoitukset.
Näin pystyn tekemään sinulle uuden tilauksen vaihtotuotteesta saman tien, jolloin saat uuden oikean kokoisen vaatteen jo viikon sisällä.